Täällä päin Suomea ei enää kauemmaksi asutusta melontareitillään pääse. Lähimpään kaupunkiin on matkaa 60 kilometriä ja lähimpään kyläänkin 40 kilometrin verran. Reittini kulki erämaiselta Pitkäjärveltä Ukonjoen, Hiekkajoen, Tohlinjoen ja Lutinjoen kautta Pohjois-Karjalan Helmelle, Koitereelle. Tästä oli tuleva kenraaliharjoitus loppukesän 25 päivän melontavaellukselle Lapissa. Tästä syystä en lähtiessä katsonut edes säätiedotuksia enkä muutenkaan etukäteen tutustunut olosuhteisiin, jotka tulisi tällä retkellä kohtaamaan. Ajattelin vaan ottaa vastaan kaiken sellaisena kuin tilanteet eteen tulisivat. Vaikka yhteensä noin 4 kilometrin kantomatka 30 asteen helteessä autolta Pitkäjärvelle oli rankka, vähänpä tiesin, miten rankka vaellus minulla vielä oli edessä. Oli jopa vähän tuskanen toi alku. 28 astetta lämmintä ja paarmoja ja kanottia alamäkeä. Mut joo, nyt päästiin liikkeelle. Tarkoitus olisi palata tonne Ertonniemeen, joka on Koitereen rannalla. Ja mä tulin sinne itse asiassa jo eilen, nukuin siinä, pisti teltan pystyyn puoliltaöin ja sit aamulla tää Janne tuli poimiin, mutta eli mulla on auto siellä odottamassa, niin ei tarvi miettiä sitten sitä paluuta, että jos se aikaistuu tai viivästyy, mutta mulla on periaatteessa tästä muutama päivä aikaa, että mä olisin ensimmäistä kertaa elämässäni vedenpuhdistustabletteja. Mä ajattelin, että mä kokeilen sellaisiakin. Huhhuh! Eipä ole koskaan käynyt niin. Raikotin normaaliin tapaan tästä Rinkulasta nalkenen pulloa, niin täällä on niin kuuma, että toi musta muovirinkula oli sen verran pehmennyt, että pullo lähti käsistä. Ja on kyllä uhkaavan näköistä pilveä tuolla ja vähän joka suunnasta tuntuu, että tulee rintamaa ja paukkuu. Ja aurinko kuitenkin porottaa tällä hetkellä ihan täydeltä taivaalta, mutta en tiedä miten päin nyt tässä liikkuu, mutta kuitenkin niin voi olla, että saadaan vielä vettä niskaan. Tässähän on autiotupa tässä Pitkäjärvellä. Jos sellaisesta tykkää, tässä menee se retkeilyreitti, se karhunpolku, oliko nimeltään, niin varmaan sen varrella toi autiotupakin. Ja sitten joku sanoi, että peltsi olisi ollut tällä järvellä telkkari TV:stä tuttu peltsi. Niin mutta mä en muista niitä jaksoja, mutta kuulemma olisivat olleet jossain jaksossa niin tuolla autiotuvassa. Tuossa rannassa on sauna. Nyt on Pitkäjärvi melottu ja ohitetaan toi tammi, pitkän tammi. Ja lähdetään sinne joelle. Mutta mä luulen, että mä syön lounaan tästä. Tässä joudutaan kantohommiin taas, mutta ei pitäisi olla pitkä kantomatka. Ja jatketaan Ukonjokeen. Nyt se sitten alkoi sataa. Otan ilolla itse asiassa vastaan, niin vähän raikastuu tää ilma. Toivottavasti ei saada kovin kauaa, mutta 30 kun on lämmintä, niin pieni sade ei kyllä tunnu missään.
Tämä olisi huomattavasti kurjempaa, jos se olisi kylmä, mutta oikeasti kyllä mä tuossa hetken mietin, että hainko mä tarpia ja laitan tarpia ja sadesuojan tähän sit lounaan ajaksi, mutta en jaksanut. Mä ajattelin, että muutenkin kokee miettinyt ja haaveillut, että pitäisi mennä uimaan tässä. Ei haittaa kastuminen. Täällä on edelleen tosi kuuma. Mulla on lounaaksi tämmönen ihan tavallinen kaupan joku, oliko se Havaijin pata. Puolikas pussi sitä ja sitten kuivattu jauhelihaa. Tein tällaisen. Mulla on aika usein tapana laittaa aika paljon nestettä. Niin ei tarvi olla heti juomassa, kun syö tämmöisen sörssin. Oli aika hauska, kun mä olin tässä Tammen sillalla, joka on siis ihan tässä mun edessä. Niin tuossa meni auto äsken yli, matkailuauto. Siinä sitten apukuskipaikalla oli nainen ja mä vilkutin sille ja sitten se katsoi mua vähän sille epäluuloisena ja sitten hetken päästä ne peruutti, tai itse asiassa kävi varmaan kääntymässä tuolla ja tuli toisinpäin tuosta yli ja mies pysähtyi se on sillalla ja hymyili leveästi ja vilkutti. Sitten mä moikkasin suomeksi tietenkin ja tolleen, mutta katsoin, että se oli Ranskan rekkareissa ja sitten aika vanhoja ihmisiä, mutta ne oli aivan suu auki, että täällä on tällainen ukkeli täällä joessa. Ja saapi nähdä millaista pusikkoa tulee nyt vastaan. On meinaa aika kapeata ränniä. Tää on jännä tämmönen hiekkapohjainen kuitenkin, vaikka ollaan vähän kuin sademetsässä ja sitten jotenkin tää ympäristö voisi niinku antaa osviittaa vähän muunlaisesta. Olisi vähän silleen rämeisempää tai silleen tää upeata hiekkapohjasta pientä joen pätkää tästä just mahutaan kahden puun välistä. Joku on sen sahan. Kiitos hänelle, mutta mä käännän tuon kameraa eteenpäin, niin näette millaista tää on. No mihin tästä mennään? Oikeesti. Valitsin terveitin ihan sillä perusteella, että virta vie tänne. Mutta täällä ei kyllä katoppa tänne näin. Ei tää kyllä ihan melomista enää oo, eikä uittamistakaan. Joku melonut joskus. Jos tässä ei ole fiilistä, niin ei kyllä missään. Tiedä kuinka usein täällä käy melojia. Mä tiedän yhden ihmisen, joka on melonnut täällä. Niin Asko Ristolainen, joka aina mulle antaa vinkkejä. Hän on mun tämmönen niin virallinen Pohjois-Karjala asiantuntija, jolta mä aina kyselen. Asko on tän melonnut, mutta en tiedä ketään muuta. Tää on sitten viimeinen tie. Viimeinen tie, eli käytännössä tämän jälkeen ei ole minkäännäköistä tieyhteyttä, jos kävisi jotenkin huonosti.
Elämä olisi hankala, jos se ei olisi näin notkea. Just päästiin. Tulee näistä kaatuneista puista mieleen mun video tuolta Yläkoitajoelta. Mä linkkaan sen tähän, jos sä haluat katsoa. Siellä oli vähän samanlainen meininki tulee mieleen. Tää on myös sellainen reissu, että kilometrit ei kyllä kerro mitään siitä, kuinka raskas reissu tästä tulee. Itsekin meinasin vähän sortua siihen, että ajattelin, että on vähän liian vähän kilometrejä, mutta en mä enää ajattele silleen. Tästä toi vielä pois tosta. Ottaisiko vähän? Idea on se, että mä menen puurungan päälle seisoo. Katsotaan ensinnäkin A, mitä siitä tulee, B, että mitä mä sitten teen. Jahas. Pitää mun toi perä työntää tonne takaisin. Hyvä puoli tässä on se, että kanootti ei ainakaan karkaa mihinkään. Kanootissa alkaa olla niin paljon vettä jo, että se pitää saada kyllä jossain vaiheessa pois. On kaksi eri asiaa puhua tällaisista reissuista. Kertoa tarinoita kavereille tai sitten tehdä siitä pitkä video YouTubeen. En kerjää. Aha, kala meni tosi ihan vieressä. En siis kerjää mitään sääliä. Tää on mun ihan oma valinta siis ja mä tykkään tästä. Mut kyllä tää välillä tuntuu ihan dorkaat hammalta. Tällaisen aikuinen ihminen käyttää aikaa. Sitä edes, mutta mä toivon, että tuolta vasemmalta pääsee luikertelee. Tää ottaa liivitkin pois. Siellähän se seuraava jo odottaa 5 metrin päässä. Ja miltä se näyttää siellä, mutta tässä on syvää. Sitten tässä on 2 puurunkoa. Mä oon sen alemman päällä. Ja sitten mä yritän 0,5 metrin korkeudella olevan puurungon yli repiä kanoottiin. Katsotaan mitä. Muutama paarmakin vielä kimpossa. Mene siitä nyt. Lähes nyt irti. Ei please enempää nyt vähän aikaa. Mä oon ihan loppu. Pakko kävellä.
Ei paljon muuta kuulu kuin hyttysten ininää ja kanootin puuosien natinaa. Oh, se kyllä sattui kanootin. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Saavuttiin Ahokosken laavulle. Mä jään tähän yöksi, koska ei enää huvita meloa. Kello on 9 jo. Nyt, jatketaan tästä aamulla, mutta piti mennä vähän pidemmälle, mutta oli vähän rankka päivä. Teltta pystyi jo uimaan ja silleen. Itse kuivattu tällainen, miksi nyt sanotaan Suomessa, kun kaikki amerikkalaiset sanoo, että chili. Meille tää on niinku Meksikon pata. Mutta tavallaan Meksikon pata ja sit mulla on tällaisia riaskoja, mitä mä paistan tai lämmitän paistinpannulla ja laitan sit sitä ns. Meksikon pataa siihen päälle ja sit sen enempiä kaunistelematta niin nassukkaa. Mutta ensin tämä kantarellikeitto tästä. Onko hyvä itse asiassa? Oikein hyvä chili ja pistän tabaskoa vähän lisää. Ensimmäinen päivä takana. Ja oikeastaan toinen päivä mulle, mutta ensimmäinen tällä videolla. Ja palata aamulla asiaan. Huomenta. Kirkas päivä tai kirkas aamu ja vähän vaikutti ensin tosta, kun heräili teltasta, niin että olisi vähän viileämpi keli, mikä ei olisi ollut huono juttu, mutta sitten kyllä tästä, kun aurinko on pikkasen tosta vähän tullut esille, niin sittenkin vähän lämmittää tuo aurinko. Mutta kyllä niin kuin yleisesti kai kattelin säätiedotuksia, niin lämpötilat on vähän laskussa, mikä ei ole sille ollenkaan huono juttu reissun kannalta. Eilen oli vähän sellainen, kun oli 30 lämmintä, niin mä unohdin elektrolyytit kotiin. Ja se oli virhe. Mä heräsin pari-kolme kertaa yön aikana pelkästään siihen, että jalat alkoi kramppaamaan. Ja sitten mulla on sellainen, ja jos joku on joskus kokenut sama, niin se on kauhea tunne, kun kramppaa sisäreidet tai nämä sisäkautta takareidet menee kramppiin molemmista jaloista yhtä aikaa. Ja sitten se on tuskainen hetki. Kävi silleen viime yönä ja mä luulen, että se oli ne helteet ja mä kuitenkin join. Se on kuitenkin mä huomasin, että mä en ollut ehkä juonut tarpeeksi, koska mulla ei ollut vessahätä. Tai mä en herännyt aamulla siihen, että mun pitää heti päästä vessalla. Tai näin, mutta silti mä join monta pulloa eilen, että en mä tiedä, olisinko mä voinut enempää enää juoda, mutta keitän tässä kahvit pois alta, koska mä ajattelin tehdä lettutaikinan ja tein sen tähän samaan kattilaan. Mulla on vain yksi kattila mukana, niin tää pitää saada tästä siihen käyttöön, niin pitää puoli tuntia noin lettutaikina turvata. Samalla mä se sitten teltan tosta uraja. Joo.
Siitä on varmaan monta vuotta, kun mä oon syönyt nutellaa viimeksi. Aika moista jöötiähän tää on. Tällaista kun söisi joka aamu, niin voisi olla vähän vaikeuksia mahtua tuonne kanoottiin. Miten niin pikkasen huonommatkin yöunet, niin totta kai auttaa myös fiiliksen kohottamiseen, koska eilen oli vähän silleen, mä tiedän huomasitteko, niin mä olin vähän ärtynytkin jossain vaiheessa, kun tuli perän jälkeen niitä puurunkoja, jotka oli kaatunut joen poikki. Yhdessä välissä niin 5-10 metrin päällä ja aina uusi puu. Mä en edes niitä kaikki jaksanut kuvata. Alkoi niin sanotusti niin kuin silleen kyllästyttää. Mutta järki sanoo, että mitä enemmän tähän jokea puroja yhtyy ja näin poispäin, niin joki levenee. Toivottavasti myös syvenee. Niin mä nyt jotenkin olettaisin, että tää vähän helpottuisi tässä. Ja siihen jäätiin. Jokaiseen tällaisen könkääseen jää kyllä kiinni. Se on kiva, kun nämä paarmat vielä tietää, että ei pysty tekemään mitään. Niin aina tässä vaiheessa kimpussa. Tässä voisi melkein meloa, mutta sitten taas kohta tulee tuolta seuraava. Mennään siitä. Nyt on saatava hukkuun. Läpi päästiin, mutta vedin kyllä sellaista kivenmurikoita yli, että saa tilata taas purkin gel-coattia tähän kanoon. Terve! Mistähän menisi? Lähtee aurinkolaiset mukaan. Kattokaa ne. Sitten yksi ongelma on se, että kun tää vähänkin pystyt seistä jossain tää edessä, niin se on tällaista juoksuhiekkaa, joka lähtee niinku saman tien jalkojen alta. Amerikassa sanotaan type 2 fun, eli kakkostyypin hauskaa. Tää ei ole niinku hauskaa nyt tehdessä välttämättä niin, mutta jälkeenpäin kun tätä muistelee, niin tää menee kategoriaan hyvät reissut. Mikäs se siellä taas odottaa? En ole ikinä nähnyt kaatuvan puita, mutta näitä on niinku pilvin pimeä. Tässä ja tuolla, no joka paikassa. Tuollakin on iso kuusi tuolla ihan viittavaille. Niin. Tai en tiedä, onko se viittavaille, mutta
sepä se, kun eihän niistä tiedä, että milloin ne kaatuu. Niin en ole ikinä nähnyt, kun tuommoinen kaatuu, vaikka on kuitenkin esimerkiksi siellä Yläkoitajoella niin on vähän sama meininki, mutta täällä on kyllä paljon enemmän näitä puita. Nyt on aika erikoisen näköinen juttu. Tässä on kattokaapas, niin aikojen saatossa niin ilmeisesti siis tää näyttää ihan siltä, että olisi niin kuin ihmisen rakentama juttu, mutta tuolla on puuta kasoittajan alla, sen jälkeen maakerroksia ja sitten puita sen päällä. Eli käytännössä onko tuossa voinut käydä niin, että tuo on ihan luonnollisesti rakentunut tässä. Ja tää on tosiaan parikymmentä metriä pitkä. Aika erikoinen juttu, en nyt tuommoista koskaan näe. Jotenkin sitä aina toivoo, että jollain tavalla välittyisi tuohon kameraan se, että millaista tää on ja onko tää oikeasti raskasta vai mitä tää on, mutta kyllä tää oikeasti on. Mä en ole kuvannut läheskään kaikkea, mitä tässä on tapahtunut äskenkin. Kannoin kaikki kamat, otin pois kyydistä, kannoin tänne ja tuolta 50 metriä. En tiedä näkyisi kameraan, mutta tällaista on koko ajan. Kanotissa on sen verran painoa päällä, että sitä ei viitti rusauttaa tosta ylikään. Silleen ei viitti hajottaa kalustoa kuitenkaan. Että tässä joutuu niinku kantaa noita kamoja ja kanottiin ja sitten ei siinä mitään, mutta kun sitten vaan samanlainen paikka odottaa taas tuo mutkan takana ja sama homma uudestaan. Mä etelen tällä hetkellä 1,5 kilometriä tunnissa ja kyllä mä keskeyttäisin tämän reissun, jos se olisi mahdollista. Mutta täällä ei ole teitä missään. Mä olisin lähtenyt jo kotiin, jos se olisi mahdollista. Mutta en tiedä missä. Lähin tie on mennyt jo aikoja sitten tuolla. Että ei ole mahdollista. Ainoa tapa päästä pois täältä on melottaa reitti loppuun asti. Ja se on ihan täysin selvä asia. Sen takia tässä ei toisaalta ihan helpottavakin asia, että ei tarvitse miettiä sellaista, että mitä jos keskeyttäisikin ja soittaisi taksi jonnekin, mutta se ei ole mahdollista. Nyt on kerta kaikkiaan taas sellainen vitu haaste tässä, että en tiedä mitä teen. Tästä ei mene millään yli. Kaikki kamat pitää kantaa tuolta jostain penkkareiden kautta. Iso puurunko tossa. Täysin mahdoton tätä kanoottia repiä siitä yli, vaikka itse pääsisinkin. Kyllä tässä niinku silleen alkaa vähän paarmoja pyöriä ja purassa äsken huulesta. Pakkosen ei koskaan ollut kyllä melominen näin hankalaa. Jotenkin mä ihmettelen, kun mä en ole nähnyt ketään täällä, että jotenkin niin kaunis kohde, melontaretkikohde, että luulisin, että olisi muitakin ihmisiä täällä melomassa, mutta ei ole ketään näkynyt missään. Onko mulla edes 10 kilometriä vielä kasassa? Okei, tästä ei pääse yli. Mä itse asiassa niin kuin melon tällä hetkellä. Vähän osuu kyllä lapa tonne
pohjaan, mutta mennään ihan ennätysvauhtiin tällä reissulla nyt. Ainakin 100 metrin pätkä. Mä päätin tuossa aamulla, että kun 10 kilsaa tulee täyteen, niin pidetään lounastauko. Ja nyt se tulee. Kello on 15.25 ja 10 kilsaa täynnä ja 5 tuntia mennyt. 5 tuntia 13 minuuttia mennyt. Että eipä ole häppöinen ollut tahti. Mä luulen, että mä sen 20 kilsaa tänään kuitenkin yritän saada kasaan. Mulla oli semmonen tavoite tälle päivälle. Näissä tällaisissa niin lyhkäisemmissä reissuissa on tietysti se, että pystyt venyttämään itseensä aika lailla äärirajoille. Vaikka meillä olisi kello ympärikin, niin kuin käytännössä eilen tehtiin. Mutta sitten kun alkaa reissu olla kuukauden mittainen, niin lepokin on aika tärkeä juttu. Ja tähän lounaspaikalle, niin tässä on selkeästi hirvitallustelu. Aika iso jälki. Kanootti on sopivasti tässä kallellaan, niin pesen tätä mun ohjaamua vähän, kun hiakka sattuu polviin, kun sortsit. Huuhtelen vähän tätä. Ei oo kyllä koskaan ollut näin paljon roskaa kanavassa. Sienellä vielä muut. Ei tarvinnut ottaa liiviä pois. Täällä on upeat noin sudenkorentoja. Tuntisti niitä. Tossakin tommonen vähän smaragdivärinen, tommonen niinku sininen. Pakko sanoa kyllä tosta kalastuksesta sen verran, että mulla on kyllä sekin aina siinä, että ei viitti kalastaa, jos ei tarvii kalaa. Ja sitten on kuitenkin päivällä helteessä tai lämpimiskeleissä, niin sitten on vähän silleen, kun ei niinku varsinaisesti halua edes saada kalaa. Sitten on vähän silleen, että miksi edes kalastaisi. Se on niinku yksi syy, miksi ei tule kalasteltua, koska sitten mä tiedän, että mä en jaksa tätä niinku pysähtyä syömään sitä ja tolleen. Nyt on taas voi herran jumala, kun on taas ärsyttää. Ai. Hyvä vettis. Siellä onkin seuraava heti edessä. Täytyy katsoa näiden kanssa, tää kannattaa olla, tää pitää olla tarkkana, että
että jos on virtapaikka kautta koski varsinkin, niin että siellä jos on puu poikittain, niin se on jo sitten hengenvaarallista, mutta että aina pitää tietää, mitä näkyy kulman takana. Pakko sanoa, että tämä sauominen on kyllä ihan ylivoimainen. Tämä on huomattavasti nopeampaa. Ja sitten täältä näkee noita matalia kohtia paljon helpommin. Eli nyt kun ollaan tällaisella hiekkaisella alueella, missä on aina sellaisia särkkiä, jotka on, mihin jää kiinni, niin sauvoimen avulla ne näkee täältä ylhäältä paljon paremmin. Nyt tuli tosi syvää taas yhtäkkiä. Tää on kyllä jännä. Täällähän voi myös meloa. No niin, yksi ongelma vähemmän. Tultiin kai Tohlin lammelle. Tässä on jonkunnäköinen lampi. Ja sit jatkuu taas joki. On kyllä upea paikka, täytyy sanoa. Tänne pitää tulla joskus korkeamman veden aikaa uudestaan. Olisi kiva laskea noin kaikki kosket, mitä tuossa nyt on ollut. Näytti sellaisilta kivoilta. Vähän korkeamman veden aikaa. Aika mahtava fiilis, kun näin tuolta jo kaukaa. Ihan järkyttävä läjä taas tässä. Niin mahtava fiilis, kun huomasin, että täällä päässä pieni väylä, mistä just mahtuu kanootti läpi. Mut ihan ei ole joen leveys riittänyt onneksi. Näin. Kattokaa. Mut ollen siinä käy sit aina tulva-aikaa, kun on pikkasen jotain edessä, niin sitten sieltä saattaa tulla vähän lisää roinaa. Sekin se onkin kokonaan ummessa, vaikka onkin vähän leveämpi jokin. Seuraavaksi tässä tulee 3 koskea aika peräkkäin. Ensimmäinen on Niskakoski, sitten oli joku leveä koski. Ja kolmaskin vielä, en tiedä muista mikä se oli, niin siinä on joku laavu. Mä katon sen, että jos jäisi siihen yöksi. Nyt on tultu se 20 tänään, niin on niinku tavoite täytetty. Pakkoja ne vähän kattelee. Näet vaikka vaihteeksi kamera eteenpäin.
Nyt on vähän tyhmä, kun vaan yksi GoPro. Koskenlaskut tulee nyt yhdellä kameralla ja ei ne nyt yleensäkään näytä tällaiset vähän pienemmät kosket, niin näytäkään miltään kamerassa. Sitten on tässä yksi koski, mutta ongelma on se, että se laavu pitäisi olla tuossa kesken kaiken koskeen, niin mä oikein hahmotan. Jos mä vedän tän pitkäksi tän loppuun asti, niin sit voi olla vähän kävelyä. Katsotaan. Siellä. Mitähän tässä niinku kuuluis lonta? Se kävi just niinku mä pelkäsin. Kyllähän mun niinku tekis mieli ja niinku lopettaa tältä päivältä. Ihan ok. Huussi. On kyllä aika pieni laavu. Katsokaa nyt. Tonneko mun pitäisi niinku mönkiä sisälle? Kysyn vaan. Mä jään tänne. On kyllä voittajafiilis, täytyy sanoa. Mulla on iltaruokana gulassikeittoa, mikä on tehty kuivatuista aineksista, ja sitten veistelin sekaan muutaman palasen salamia. Täällä on iso valkosipuli kynnen siivuja ja aika tiukkaa kamaa mausteista. Kello tulee 10 ja mä ajattelin jälleen kerran mennä tonne. Tän ruoan jälkeen pesen hampaat ja menen nukkumaan. Huomenna mitä todennäköisemmin ajelen kotiin päin, niin täytyy nukkua hyvät työunet varmuuden vuoksi. En ole ihan varma siitä huomisesta vielä. Katsoin mitä tuolla on edessä vielä. Onpa hyvää. Joo, pidemmittä puhetta ei muuta kuin nähdään aamulla taas. Moikka! Huomenta. Mä ajattelin, että kuuluukohan mun ääni tän verkon läpi samalla tavalla kuin yleensä. Martti toi mulle Kanadasta tällaisen
takin, mitä ne käyttää siellä. Mä oon kaikilla noilla Kanadan videoillakin nähnyt, niin mulla oli toiveita, jos mä saisin tällaisen sieltä, kun me ei myydä Suomessa eikä Euroopassa missään. Niin ei ole ollut tarvetta tälle tänä kesänä, tälläkään reissulla oikein. Ei ole ollut kauheasti hyttysiä, mutta nyt aamulla kun oli pikkasen silleen mäkäriä tuntuu olevan ja hyttysiä silleen muutamia, niin mä ajattelin, että mä kokeilen vaan mahtuuko tää edes mun päälle ja näin poispäin. Tää on kyllä aika kätsä, kun tässä on tää verkko, niin tässä on kaksisuuntainen vetoketju, että jos haluaa katsoa vaikka kiikareilla jotain, niin voi avata tää yläosa tai sitten avata alaosa, kun laittaa ruokaa suuhun. Niin on kyllä aika hyvä kampe. Kaikki on todella monet retkeilijät Kanadassa käyttää näitä ja sitten tietenkin hihansuut on suljettavat ne aukot. Ja näitä on kai housujakin olemassa, mutta en mä niitä silleen kaivannut, mutta tää takki saattaa joskus tulla tarpeeseen. Lähijälleenmyyjä taitaa olla Norjassa, mä en saa mitään näiden mainitsemisesta, mutta Suomessa näitä ei vielä toistaiseksi kukaan myy. Laitoin nutellaa leivän väliin ja puuroa molempiin. Se on kyllä hyvä. Hyvä tuote. Näinhän se matka sitten jatkuukin. Ei olisi ikinä uskonut. Aamulla oli tosi viileä ja sitten nyt jotenkin kello on 9:27, niin jotenkin lämpeni keli taas. Ja se oli hauska paikka tää laavu, jonka nimeä mä en muista, mä kirjoitan sen tähän teille, mä oon jo kirjoittanut. Jos jotakuta kiinnostaa kaikesta huolimatta tulla tänne samalle eeppiselle reitille, niin saatte sitten jotain vinkkejä. Sanoisin niin kuin näppituntumalta niin, että noita kannattaa noita laavuja hyödyntää yöpymiseen. Täällä ei ihan hirveästi, ainakaan tällä veden korkeudella, tuntunut löytyvän mitenkään kauhean miellyttäviä leiripaikkoja. Että tässä on tosi korkeat puskat ja reunat joka paikassa ja sitten tosi tiheitä pusikkoa. Niin Mutta sitten tuossa yhdessä vaiheessa siellä Hiekkajoen puolella oli niitä särkkiä tai niitä penkereitä siinä, niin varmaan johonkin niihin pystyy itse syöpymään. Mutta noin muuten, niin jos laavun kohdalla mietit, että jaksaisikohan sitä vielä meloa vai ei, niin sanoisin melkein, että jää laavulle siinä vaiheessa. Tässä melkein heti tämän laavun jälkeen niin tulee itse asiassa tällainen narulossi, jossa on sattunut sellainen tilanne tapahtumaan, että on unohtunut kanootti ihan kokonaan matkasta, niin tuolla pääsee vaihtamaan puolta. Tässä menee se selkeästi joku retkeilyreitti, onko se, katsotaan tuolta kyltit. Katsotaan riittääkö mun näkökyky tonne asti. Suomulle tosta pääsee ja laavulle, semmoset kyltit on. Maks 2 henkilöä ja 250 kiloa. Joo, tässä nyt meloskellaan varmaan tätä tovi ennen kuin tulee niitä koskia. Niitä pitäisi olla tossa äkkiä katsottuna niin 3 kappaletta tuossa matkan varrella. Tulee vähän jotain toimintaa, mutta se on jännä, että viimeisin ihminen, jonka mä oon nähnyt, niin oli aloituspäivänä Janne, eli se, joka mut heitti sinne lähtöpaikalle. Ei pienintäkään vilausta näkynyt yhdestäkään ihmisestä, että erämaan rauhan rakastavalle kuitenkin tää Ilomantsi kautta nämä seudut täällä, niin on kyllä aivan loistavia.
Se oli sellainen kuin Valkeakoski. Juhalle terveiset, jos katsot tätä. Kohta saavutaan semmoiseen paikkaan kuin Lutin tasavalta, ja mä äsken tsekkasin, niin se löytyy jopa sen nimi kartalta. Ja luin tän ennen tänne lähtöä tuosta Asko Ristolaisen blogista, Tervastulion-blogista, että sitä paikkaa aikoinaan asuttivat Härkösen veljekset, ja se oli sellainen ihan täysin keskellä erämaata, ilman mitään tieyhteyksiä, semmoinen pieni paikkakunta, jossa sitten nämä Härkösen veljekset kuulemma piti kovaa kuria. Ja siellä sitten ilmeisesti pyöri jotain kulkureita ja tukkijätkiä ja tollasia, niin nämä oli kuulemma ollut ihan siellä hurjana, ja siitä sitten oli tullutkin sitten nimitys Lutin tasavalta. Sillä lailla jatketaan matkaa, kohta saavutaan Pohjois-Karjalan Helmelle, eli Koitereelle. Ja siitä sitten aika lyhyt matka autolle, niin eipä tässä sen kummempi. Pari kilometriä enää ehkä edessä, ja alkaa olemaan matka tässä ehtoon puolella, ja on ollut aikamoinen seikkailu, ja toivottavasti te olette nauttinut siellä. Mua nauratti jossain vaiheessa se, kun mä olin siellä vähän pulassa, että jossain vaiheessa tääkin sitten pätkähtää YouTubeen ja ihmiset kaivaa sen sipsipussin tai aamiaisvoileivät esille ja istuu mukavasti sohvalle katsomaan tätäkin videoa, ja mua se aina itse asiassa kannustaa vaikeanakin hetkinä se, että tulee sitä kontenttia. Täytyy sanoa, että tästä kontentista nyt tuulee vähän, varmaan humisee siellä, mutta tuli laiskasti kuvattua. Pahoittelut siitä. Mä oon melkein koko videon kuvannut tällä GoPro-kameralla, mikä nyt ei sinänsä kauhean huono kamera ole, mutta drone jäi täysin käyttämättä, ja sitten isolla kameralla en hirveästi kuvannut. Et se oli aika kuitenkin vaativaa sit yhdessä vaiheessa se homma. Että se on sitten kuitenkin pieni kynnys aina sitten, tai aika isokin kynnys repi se drone täällä kanotissa esille ja alkaa sillä kuvailemaan, mutta tällainen video tällä kertaa. Seuraava video varmaan tulee olemaan aika lailla toisenlainen, ja ainakin seuraava reissu. Mä en nyt näistä julkaisujärjestyksistä tiedä, kun on ollut posio sun muuta, mutta seuraava reissu on sitten se pitkä reissu Martinin kanssa. Et sitä ennen mä todennäköisesti pysyn kyllä visusti kotona perheen kanssa ja vähän kevyttä liikuntaa ja tuommoista, ja valmistaudun sitten henkisesti ja muutenkin sitten siihen pidempään retkeen. Sehän sitten tulee se video useammassa osassa tuossa syksyn aikana, mutta tässä vaiheessa haluan kiittää kaikkia teitä, jotka olette näitä mun videoita vuosien varrella, ja myöskin sitten teille uusille katsojille, niin terveiset myöskin, niin pysykää kanavalla ja laittakaa tosta kanavatilauksia, jos ei se ole vielä tilauksessa, ja nähdään sitten siihen seuraavalla videolla taas. Moikka ja hyvää kesää!